Aloitin Onas peli ja sit se on tuplaverto. Mä ajattelin, että se toimii mitu hyvin. No se yhtä kuuluukaa. Joo. Varmiin ihan. Tai Redin saat hyvä pulli. Periaatteessa. On noin. Tää on vähän tiimi yhtä sen keikä kyllä. No joo. Se on tietysti. Just try to catch my carry, you carry peel. Mikä tää pingi hiiri? Mitä? Ala. Pingi pois. Tuli sulki vai? Tuli. 20 pingi. Jep, nyt aski vähän taas. Riot. No mitä? It's your crank plus. Mitä? Joo, kiinni se oppi keissin varten. Ei se kiinnostaa. Se tuli vaan pisteen varten. Got pink, no niin. Oh yes, next time I did, oh yeah. I'll take it away. Kato, get nyt up jo. Mä haluan sen. Ne haluu se pöllis, okei. Okay. Jep! No, on ne. I will sweep it away, kyllä. On tippis. I got a bad feeling about this. Ja sitten siellä moni. No täälläkin on se. Okei, toi tekee damagea. No, pizza fastas. Käy. Jep. Mä pokesin. Ne ottikin. Level 1 EOP. Mini Ignite. Mä tuu krepatuks varoinen vittu. No. Miltä sä luulet? Mulla tulee pilailu. Siinä on proksi. Jaa, bless you, Kronk. No ei Miri ainakaan näytä saavuttavaa. Pilaa musketta sieltä, teet hoppu. Onks vuotis varten tai ekas muskas varten? Tunno. Ei kai. On niin pinkittänyt kaiken. Mä menin hakee. Tuo känkkimässä vielä lähe hakemaan eteen. Jaa, siis sulla passi jonka. No on on. Aivan vaan vittu. Aivan saadaan pitää. Pits tulee kohtaa. Sitten yeah. Mä odotankin, että se tulee hakemaan vähän liian. Vähän niinku liian too deep. Surprise, motherfucker! Onks tää jotain? Haki mua. Yeah, nothing can stop us now, Petu. Tuo faktori. Mä tuon hankin vähän lisää tätä vielä. Jos se tulee saa. Tästä on niin vittu. Mitä tää laskuu tuo vielä? Joo. Ei, se ei oikein siellä ole tullut.
Okei. Ei tarvi heittää kuin... Okei, ne vastuu melkein. Siinä on jatkiaan. Voi very sure tent tulee kohta. Onko se eraptaa tent? Onko. Ei se halua ottaa. Tästä tummusta tummusta. On tippers by the way. Vittu on ihan sanon BF, no näinkin käy kyllä heti. Jaa, top. Oi. We have the support, yeah. Semmoinen pitää tehdä, et ei... Ehkä ei duo bot lane enää koskaan, koska me ei voi oikein vaikuttaa top bot lane mitään. Jos me ollaan vähän hajantuneet, niin kaikki eri roolissa me voidaan vaikuttaa paljon. Eiks niin? No silloin botissa on parempi käden, mutta sitten pitää joku oikeesti ottaa joku hyvä komppi. Niin. Päätä ei rannua sillä tuntuu. Surprise, bitch! Täällä ei oo blank zonea välillä vielä. Mennään itekin mukaan. Oi, assist ja messi, kyllä! Kiitos. Oi. Täällä on inveri kyllä noin. Tässä vedetäkin jo 6, oho. Röitet inveri. Vartausta. Tää pilaa. Haluuks sä jotain vähän 1v1 niinku? Tänneko? Tullas vähän toppia ottaa tätä pilaa. Tapetaan se pilaa. Welcome my creation. Pilaa. En mä sano assisti nyt. Kanne supporta vitussa vaikka. Kun mä laitin sen vampireseptorin, niin kyllä tää ihan mättö susteeni on silti. Jumlaksi. Tänä junge on. Sieltä tulee Lux teillä takaa. Joo. Yeah. Ja no, se on nyt junge on Nautilus. Joka ottaa rediään, tuus tänne pilo. Kiitos tästä. Mikä pilo mitä? No paska. No me uskon vähän midi sillä aikaa. Kato meidän Leplankka. Lepolankka. Niitä on niitä toisia ketä. Jälsäis puskuu. Mitä sinä pankki mitä? Tulo. Ota otan kohta. Vai. It's not over yet. Never surrender. Rynnä verran verran viira, oh my god. Nope. Anteeks mitään? No ei sitä minäkään. Mitäs osu meikäs? Tänne pelasti, ettei saakeli. Fine, your way, wait. Vittu. Mikä potistilanne? En tiedä. Tää pilaatin äsken, että aikaa mulla on oma HP. Aa, mä oisin tuo känkyä. Aa, pelaa. Tuu silti vaan. Missä ne on? Mulla ei mitään HP, kun se tähän on mulla.
Mä tuun tappaa toki. Joo. Tapetaan toi Pilatus. Tunnu se vielä. Ei yllätä. Fuck you! Pila make. Ah! Mihin helvetti. Ola. Mihin helvetti. Kato lemak pila kaikki. Fuck, Pila. Täällä olen. Ees. No tää meni ihan liikaa pelaa yks mun. Heto pulussa. Ai jo, hake. Siin meni flassi. Mhm. Tää pankki pulussa. Come here. Ja aluks on vielä tää pelaa tässä. Assisti. Ei, mikä toi ramake? Mikä toi ramake? Hetiks se niinku headshot ja heikku kuva? No mä annan sitä blubahti. Kai. Spoof transfer completed. Joo. Mm. Mä tekee Keetin 3-1. As you wish. Ei, vielä kopilat vai? Messi. Mihin meni Anni? Ei, kun se heiltä on yksinä. No, tekee. Tulee pilat. No mitä ajalla näin. Oh, mä hyppään ylös täältä. Älä vähän tuotteet. Mä hyppään ulos täältä kolmiin. Oh god. See on hell. No low. Kaikki varitetaan port. Ei. No. Anni jäi kirjoittaa varmaan jotain, mä miksä. Tää leiri on tehnyt mitään vähän aikaa. Vitsi wait, what? Se on 5-0. Ja sitten mitä vähän aikaa, boss. Jopa for not owning more. Ei. Ignite. Ei tapaa. Mä en ymmärrä. Ei varmaan. Mä käsikö Votorkin tiiä vai milloin? Mä kyllä Votorkin on niin paljon kuin tyyppä, kenkä hakee vittu mua. Kuin Tryndameria. Tryndamera on ihan tarvittu jos on. No on globaali Anni Super. Top lane is missing. Bot lane is taking damage. I don't say. Hey, motherfucker! Nyt oli värdeet. Tulee sieltä plankka tänne nyt. Okei.
lőttem fel. Ja, Caitlyn. Flame, jó. Te se vadás. Voisi heittää jotain trolleja chattia odottaa se kirjoittaa jollain tappamaan ne vaan. Ei raakeli täytä räppiä. Tää trolleja naurut. Okei. Toi hyppy. Jaa, varte. Kuule. Tässä luksi paita vei. Älä. Ja toli missäkin. Niin mä pingasin sen. Aukaa se tulee. Joku pusportti. Jep, siellä on joku. Nautilas yrittää vihdoin känkkiä vai? Ei se oo topis. Se on topis. Ne menee toppiin viraan eliit vähän lisää. Let fear become fury. Hirveäks 13. Break time. Vau, wow, katso tässä. Oisko reportti mitä? Tänne nykäri. Here bitch. Turned up and come back. JK. Oh no, bot lane have it. No, you didn't. Hey, Blitzcrank. The fuck are you doing? Että näkee, että ne sit sivusta. Okay. No. Saakere. Proksi. Olta ei nytkään. Mennään ottaa sitä. Eikö mitä te fightat? Pilat. Tulossa, tulossa, tulossa. Peittää syyt! Tänne pelon. Anteeksi mitä haluaa. Voi vittu, mä kerisin fassaakin kääkeen. Better Bulls getting huge. Oh, what is a fight? Okay. Tuli paskaa. Joo, toi ajatus kyllä taas luksia tai saakeli. Tuon Caitlyn oikeesti. Kun me sä plotit sen perseeseen. Mä en ole pelannut sen IS saakeli vaan. No älä mitään, mutta ei kohonkaan. Tuo torkki uusi noita. Mä annan ne piltä ei, että 3 kolme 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 k
Critical damage. Käykö sä ottaa ready? Joo. Jaa, lepään kanta duty kata. Deathmerk läspinut, niin. Shit is getting real now. Tästä tää bursti. Se on kuollus. Okei. Sitten hän on ruutta viimeisen. Minor dramage pieni. Ja pliskään. Come on nyt, hämmätä. En mä nyt aivan halua. Oh, that's rose. Nyt aivan täällä keitty niin professioneet kuin vai voi. No ne. Tää on suoraan sieltä. Mä aloitin alkudamaken. Tivääräs! Tää on nyt maata. Heu! Eikö mä kuvaan tuolta vaan op. Mikä hemmetti mun tekee tämän lähdemokan? Okei, Lin oikeasti obvious fuck. Älä! Mitä? Nopea torni. Tulee joku nautilta. Ryndää tuo. Tää on kyllä aika Game of Thrones taas. Tää top lane fightti. Menee kaikki vittu. Everyone, join the party. Oi, tät flash. Joko sillä ei ollut sitä kerran ultiin? Jaa, sehän tuli hyvä plank, purustan vähän. Jee. Kauttaa se trekkinä, mitä puhut. Mitä täällä? Mitä? Eiks mä äsken tuota kietinen kuulu, mitä vittua? Miks mä näin sen? Ota asia pilaa. Jotte se. Jee. Peace is the greatest lie of all. True warrior. Jyrki ja potti törin saatana kaatukohti, jumalaa. Kuka otti oikein sitä pottia, että mitä ne olis siellä? En mä tiedä, kuka pitää daivat, en mä. Helvetti. En mä heti selvetti jos. Mitä? Tapa vaan. No. Haapa ja on niin supporat muki. Ottakaa se torni nyt. Kyllä. D for Ronger, no ei oikein keri. Nimeä nimeä panostettu enemmän vittu kuin pelaajat taitoihin. On nyt se ulteikin. D for Ronger, everybody. Mitä siellä virissä tapahtuu? Mitä vittu mennä?
Ei tää vaan haree. Uts. Vai sit? Nee. Pyskyk nee. Se hakee, se tulee. Se hakee sitten fluvaffe jo. Ja burstattyt. Nope. Denied. Burst denied. Tääkö nolla potuks? Vähän lakas. Meni barreillakin äsken. Jep. Vähän lakas. Res. Anteeks mitä? Nyt teit viimeisen virheessä. Okei, tehnykään. Ai saakee. Torni on upias. Huh. Not OP enough. Onks tää blue buffia? On on. Oi oi oi. OP. Ja mä aloitan mäkin sillä. Mä pullasin sille, että sillä on joku. Joulu. Tämmönen voittoputki tuli vaan promoita. Ei. Kuuletko? Ei trönda. Mä tuleeko trönda petu? Mistä? Tänne vai? Tässä. Moi, kato ghosti, mitä? Jaa, mitä? Se hakee jotain. Ai jos saa. Joo, mä kuolekin. Ei tää oo kritiikin pysty mitään tekee. Tain sun muuta. Mitä sä näet? The fuck did you do? En tiedä, mutta se oli aika legit näikkö. Sulla ei mitään ja mitä edes tein. Mä en tiedä, vaikka se minio oli vittu. Mä en tiedä, meidän mielestä. Musta näyttää, että joku uuta. All meidät. Planned. Tiedä, että halakaa vaan kato. Sä näet väärin. Tietenkin ne. Siellä taas se red buffers. Mitä? Näin. Tuliko se sama? Mitä? What? Oh shit, brand new, unlock. Mä en näppiksi virta, mitä vittu. En tarvikaan, mutta vittu. Aika riota takia mun näppistä, niin on. Onko paroni mitään? Ei throwata tätä nyt hetkellä. Ei tätä nyt pysty throwaa ikinä. Eikö sä tiedä, että paronilla viisi throwata pelit sitten, jos voito? Mutta tää tappaa kaksi tyyppiä, jos sä oot voitua, että sä ei pystyt oikein se ottaa. Muuten olet throwi. Come on. Täällä on Caitlyn. What I want is. Täällä on Caitlyn. Onko tää on nytsk? Otta Katari, mä häiritän näitä mirjessä. Häiritän niitä. Hämäät niitä. Miks ne ottais baronia, kun jumla jotain noin? Vai mitä? Tiedät, ne tulee mun mielestä silti hei. Tuis maittaa petu. Ei vikaa meidänkin. Hei, tossa ois tommonen pelo. Tänne palo. Op, ei ketään kiinnosta näköjään. No. Kiitos tästä jälpistä. Se vittu. 1-5. Ai joku rännyö ensikin on olemassa. Tiedän ketään vai tyhjentä vai? Burst. Ja todella. Tossa joku Caitlyn. Luxo. Tolle pelataan lepaan pois. Mikä toi luksi passiivi? Trist.
Every kill brings victory closer. Ja edelläkin sen Red Buffin saakin. Oi, no sense here. No niin, pila. Se hakee jotain. Ghosts! Spooky ghost. Ei saa kyllä. Au. YouTube. Mikä tää YouTube on? Mikä tää nyt? No joo. Jos toi... No niin. Miekä sanoi, että jos toi pilaa ei saa tapettua tätä. Niin... Ja tyrntämään. No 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 no, please correct no. Ne tietää tänne. Joo. Armed and ready to... Fuck you in the asshole of Timo. Oota mä pitsikään kiimolla, tän pitsi, tuu tän homma pitsi. Ei kun nää pilot meni ottaa blowappia. Tää on vähän se huuvi saa ikäänä. Petu, are you okay? Are you okay, Petu? I don't know, riippuu siitä, että me tapahtuu tuota Oksanittaa. Kyllä meillä tunne asti. Shit. Tossa on varte sitten. No, kiva, fuck. Surprise! Oh, hello, Pila! Mitä siellä tapahtuu, minä nyt vaan katoilla. Tipper, siellä on torissa. Ei vittu. Ai. Ei olisi tehnyt damagea. Aika mikä mikä vartti, että tää kiitti niin hulti muuta. No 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 no. Mitä? Tää joku pila. Nope. Aika ei oo. Tää voi jäädä. Damn. Mä peisin vaan. Se hakee. No se on hakee. Se on tappaja. Se on tappaja. Okei, et rolle. No niin, Tryndamere. Jauhi, jauhi. Nam. Ihanaa muumispiiriä. Tänne vielä. Nope. Ha. Ainakin kerkeä ton paikan lepakeleen jatkoon. Leblanc trolla. Deleted. Leblanc deleted. Every kill brings
Okei, se on ollut kyllä maga. Ottakaa se sitä rehnys. Lux! Bitch! Oh, have fun. They got me now. Yeah, have fun. How did we get the slows for this? Oh, rip. Damn. Eikö tarvita aikaa vielä? Ei voi kyllä ihan pitää muuta. Ei yritty tulla. No no no, mitä sä aloit? No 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 no! They want some of this. All baited. Oh. Yeah, fuck that. Baited. All of us. Mitä vasta. Se haluu jotain. Mitä Elmäki vähän aikaa kuolemassa? Mitä? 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 Mitä tapahtuu? Mä oon kattonut, jos sä et tuli joku aidekäden tarkki lähemmäs. Oi, tää klooniplakke. Long block of him. The fuck you want? Haska se. Ei sitten, ei toi halua. Onko siellä mennyt redia vai? Se on joku track. Oi, riski siellä. Kieti, voitais. Jumalauta, kiitin, tämä turpaa juuri tulee vetämään se vaan. Mitä täällä oli? Jumalauta. Eikö jäi vaan. Jaa, tuote. Niin se heti kun käänti lähden hukkaan. Tää kritti sit. Kriti kriti vitty. Sinä saatana. Mitä tää Lux hakee jotain? Ei kun se on mairon nopea mitään. No, tyyppi skank. Ei jumalauta. Jäi typpär. Mä kalisin vaan harmaa. Mutta Svinny saa peli on ajaa mennä. Mä veikkaan tästä. No niin, Finnissä taas tää. Mitä vetut, mitä sä veikkaat? Mitä? Vois sä 21 pistet? Ei yhdessä. Miks sen? No ei mä tiedä, voi hyvinkin. Taistu tuli. Pääsää viime pastissa. 18 vai? Have fun to rock getting though. Taisi tullu kyllä. Siin pääsin suoraan promoi taas. Jatka voisit huomioon koettaa muikkoa. Kun nyt mä pelasin 3 peliä putkia voittiin. Ei voi päästä suoraan promoi. Ei voi päästä suoraan patinaan.